Tervetuloa Sitra-kanavalle. Tänään lähdetään ihan puhtaasti hakemaan Stumble Guys-voittoja. Ja Shipwreck taitaa olla se maa, kiitos Vabranulle, pikku vinkistä, mistä niitä voittoja saa. Joten lähdetään kokeilemaan tätä ja toivotaan, että tämä homma menee hyvin. No niin. Nyt on hirveät paineet, koska tämä maksaa gemejä nämä pelit ja mua vähän pelottaa tämä homma. No, ei se mitään. Toivotaan, että tämä menee hyvin. Mulla ei ole lyöntiä. Ei! Melkein tipuin. Oi. Toi tuli pilaamaan ihan täysi. Ja sieltä päästiin jatkoon. Tää on niinku pykälän jännittävämpää, koska tässä menee gemeä, niin sä tavallaan menetät tässä mahdollisesti. No niin, kakkosrundi. Ei oo niin paljon porukkaa, niin tää on ihan mukava kyllä, että pystyy vähän hengittämään. Mua eniten ehkä pelottaa noi lyöjät täällä. Mihin mä jäin jumii tolleen? Juoksin vaan niinku paikallaan. Olipa outoa. No niin, sitten mennään tänne päin. Oi, vitsi mua pelottaa ihan sikana oikeesti, että te ette niinku uskokkaan, kuinka jännittävä tää homma voi olla. Oi, sieltä putos yksi. Tää on ihan liikaa mulle. Jatkoon päästiin. Finaalipaikka lukittu. Voiko tästä tulla pitkästä aikaa niinku voitto? Mullahan on vasta 4 voittoa ja tällaisesta spessumoodista. Tulisiko voitto oikeasti? Nyt pistetään niinku kaikki peliä ja ei anneta nyt tämän homman masentaa ihan oikeasti. Jäädään tähän johonkin tynnyreille. Mennään tänne päin. Täällä ei ole niin paljon porukkaa. Pääkylmänä. Branu opetti. Ei saa hätiköidä. Mä toivon nyt, että tästä tulee hyvä. Okei, kyllä noi tippuu ja me haetaan sitä voittoa nyt kyllä ihan täysin täältä. 4/7. Pikkuhiljaa tippuu, tulee pieniä virheitä. Me pysytään pinnalla. Ai tulee, oi ku. Mä en tiedä, voiko ne osuu muhun. Kyllä ne voi varmaan. Liikutaan tonne päin nytte. Tuolla on vähän turvallisempaa tässä, näin. Yes. Vitsi, kun ei oo nyt mitään lyönteikä, mitään. Siellä on 5/7. Ei, mitä mä tein? Mä vahingossa tuplapainoin, ei vitsi. No, saatiin omat gemit ainakin takaisin ja tosta 120 gemiä, mutta tuo oli ihan vahinko, paniikkipainallus. Nyt lähdetään uudestaan kyllä kokeilemaan tätä hommaa. No niin, nyt tiedetään missä mennään niin sanotusti ja ei ehkä jännitä ihan niin paljon. Täällä 3 on lyönnit. Mä en tykkää kyllä lyöntihommista yhtään. Laitetaan tällainen emote tähän. Vai mikä toi on? Onks toi emote? Emoji. En tiedä. Kyllä me jatkoon päästään. 5 on jo tippunut kuitenkin tässä vaiheessa. Ja kyllä tästä tulee finaalipaikka. On pakko tulla. Me ei nyt tiputa, ellei joku nyt tuu tyhmänä lyömään meitä sitten. Ja sieltä. Helppo. No niin. Kakkosruni. Nyt ihan oikeasti. Nyt sinne finaaliin. Siellä nähdään oikeasti. 1 tippu jo. 2 tippu jo. Mä en ota noita riskejä, että mä lähden tohon jonkun hain päälle. Ihan oikeasti. Sinne ei. Me ei lähetä sinne. Me mennään tähän näin ja otetaan tästä. Oi. Meinasin jo kuolla sinne. Sinne niin, mutta yritetään mennä tonne noin. Onneksi nää ei oo kattonut Branun videoita, niin nää ei oo niin ammattipelaajia, kattokaa nyt. Kiitos neuvoista. Se ois sitten finaalihan se olis. Näin se on. Näin se homma etenee. Itse toi musta skeleton on siisti. Mä en muista sen nimeä kyllä, mutta mä tykkään kyllä siitä. Otettiin vähän banaanin kuoresta. Nyt loppuu se banaanien heittely. Hei. Tää ei oo sitä hyvää peliä. Abort the ship, abort. Noin, hypätään vaikka tänne, näin, tälle.
toiselle puolelle välillä. Kuningatar Elisabeth et tuu lyömään. Mä en tiedä, onks täällä jollain vielä. Ja sieltä tippu. 2/7 niin kuin näkyy tossa ruudussa. Ui vitsi, se meni lähelle. Et tuu lyömään. Mua pelottaa noi lyöjät ihan liikaa. 4/7. Vielä muutaman pitäis tehdä pari virhettä, niin sitten me päästään jatkoon. Ei edes jatkoon itse asiassa, me voitettais vihdoinkin. Mä jotenkin keskityin ihan liikaa nyt näihin muihin hommiin. Mä meinasin jo putoa. Vielä pitää muutama tippua. Mä en tiedä, tuleeko tää päättyä ikinä muuhun kuin siihen, että mut lyödään alas. Toivon, että tekis jonkun virheen, mutta en tiedä sitten, onko se mahdollista. Nyt rupee näitä tynnyreitä kyllä valumaan sen verran tonne pohjan päälle, että voi olla, että tiukille menee tää erä. Toivotaan, että selvitään kuitenkin ihan hyvillä mielin tästä. Me ei tulla virhettä tekemään. 1v1. Mun on pakko saada 5. voitto. Miettikää, mulla on 4 voittoa vasta. Se on aika vähän kyllä mun mielestä. Nyt toi luuranko yrittää sieltä jotain tulla suolaamaan, mutta ei onnistu. Me omille paikoilles. Oi, se juoksee aika hyvin ympyrää tuolla kyllä, että toivotaan, että se kohta feilaisi tonne jonnekin ja tippuisi vahingossa. Ja odottaa multa ihan samaa, että mä teen jonkun kohtalokkaan virheen. Mut ei ole vielä tapahtunut. Nyt vois rupea vähän pienentymään nää. Osuuko se pommi? Ei vitsi, mä ajattelin, että se olisi räjähtänyt jo. Mutta ei tapahtunut siitä virhettä. Tää on ihan sikapitkä tää peli. Lyönti varmasti niinku oikeesti auttais tässä, mutta mulla sitä emote ei oo. Joten nyt vaan hypitään ja toivotaan parasta. Mun on pakko saada tää Skeleton Ninja LS. Voitko tippua? Kiitos. Ei, nyt mä feilasin. Oho, tää on vaikea. Tää on kyllä vaikea, kun ei voi sabotoida millään tavalla, niin joudut vaan hyppimään. Tosi kauan kestää peli. Tervassa error, mitä ihmettä? Mikä errori? Eikö mä saanut gemejä tai mitään? Nyt haisee kyllä huijaukselta. Kyllä mä ainakin ton nyt sain, joo. No, jatketaan tämän parissa. Mä näytän vaan finaalit tästä lähin, niin ei tarvitse niin pitkiä aikoja odottaa. Tiedätte, mitä tapahtuu kyllä hommassa. Tähän väliin he käydään nyt pyörittämässä random skinia. Ja nyt toivotaan, että sieltä tulisi joku uusi hieno skini. Saisin mä vaan jonkun spesiaali tai legendar. Tuleeko banaanimies? Ei tietenkään tule. Ei tietenkään, vaan Oliver Kahn. Se tuli sieltä. Meillä on myös tää free spinni täällä. Käydään tääkin nyt heittämässä. Tästä saadaan ehkä muutama gemi lisää. Luultavasti spesiaalia. Ei tietenkään. Ei, vitoseen menee, kyllä. Se kävi vähän näyttämässä sieltä, että saattaisi voittaa jotain, mutta ei voittanut. Käydään vielä epikki skini pyöräyttää, kun meillä on noita ja päästiin muutama kerran finaaliin ja nyt joku hieno, uusi, mahtava skini. Olleen spesiaali, ei me, ei vitsi, epikki ja duplikeitti vielä. Huhhuh, nyt jatketaan hommien parissa nähdä finaalissa. No niin, täällä ollaan finaalikierrosta viettämässä. Mulla kävi vähän huonosti tossa 2 edellistä kierrosta, mä taisin tippua siinä 2. kierroksen kohdalla, mutta nyt ollaan finaalissa, grande finale. Tää on nyt oikeasti, mun on voitettava, mun on pakko saada edes se 10 voittoa jossain kohtaa. 4 voittoa, todella säälittävä kyllä loppupeleissä. Ei oo hirveesti sillä tee mitään, mutta hypätään nyt vaikka pois jo. Ja 4 on jo tippunut. Mitä ihmettä. Tosi monta tippunut tässä vaiheessa. Meitä on vielä muutama jäljellä. Tästä voi olla, että tulee pitkä peli. Katsotaan. Nyt se laiva upposi kokonaan. Okei, masto vielä näkyy siellä. Okei. Elikkä nyt olisi tehtävä sit keksittävä niin kuin jotain periaatteessa. Noin. Saatiin 1 tiputettua. Okei, käytetään samaa taktiikkaa ja mennään luurangon luokse. Eihän toi ole se sama luuranko, joka voitti mut aikaisemmin.
toivotaan, että ei oo. Yritetään tota suolata se, että se ei pääsis enää mihinkään tuolta tulemaan. Ei vitsi, se pääs karkuun. Nyt on keksittävä jotain. Nyt on keksittävä jotain ihan oikeesti, että saadaan herra luuranko sieltä tiputettua myös. Kokeillaan rikkoa sen reitti niin sanotusti pois tosta. Mä veikkaan, että sillä voisi olla sama mielessä. Sieltä tuli. Yes. Sieltä tuli vihdoin se voitto. Nyt on 5 voittoa. Ja voiton kunniaksi käydään nyt pyörittämässä jotain. Pyöritetään tällainen epikki juttu tästä. Käytetään tokensit eka pois pyörimästä, niin ne ei ole häiritsemässä meitä sitten. Ja ei me kyllä legendary millään, vaan sieltä tulee uusi kini. Monarkki. Onko kuningatar Elisabeth jopa tässä? En tiedä. Noin, uusia skinejä tulee. Pitäisikö meidän vaihtaa vähän sen skinejä? Mä tykkään tästä Blue Demonista, joten otetaan se käyttöön ja käydään kokeilemassa lisää shipwreckia, jos saataisiin sieltä pari voittoa vielä. Vihdoin ollaan finaalissa. Ihan liian hyviä pelaajia, ihan liikaa menetetty gemejä nyt tässä. Tippunut ensimmäisessä erässä, tippunut toisessa erässä. Mut nytte vihdoin finaalissa taas ja et työnnä mua ulos, et työnnä. Huhhuh, just noin käynyt monta kertaa käynyt. Huhhuh, mua vähän pelottaa jo, joten mä hyppään ulos. Mä en enää jää, mä jätän hukkuvan tai uppavan laivan. Huhhuh, nyt oli lähellä. Noin mulla on käynyt nyt varmaan 3 kertaa tässä ja sen takia mä oon hävinnyt tässä ensimmäisessä tai heti toisessa erässä, kun ukko vaan jähmettyy paikoilleen, kun joku tulee antaa vähän haleja. Todella, todella ärsyttävää. Huhhuh. Onneksi nyt ollaan hengissä vielä. 4/7 näkyisi olevan. Ui vitsi, toi meni läheltä. Nyt vähän tarkkaavaisuutta, Sitra. Ihan oikeesti. Nyt meidän on pakko voittaa. Meillä on 5 voittoa nyt niin kuin plakkarissa eli hallussa. Ja saadaanko 6 tästä? I have a dream, että me saadaan nyt oikeasti voitto taas. Tää on todella kiva maa kyllä, mutta tää on myös haastava. 1v1, se tietää mitä tekee. Meidän pitää nyt jotenkin lähteä vähän ehkä avustamaan sitä tässä häviössä. Vaan lähdetään ihan oikeasti hoitamaan sitä hommaa kotia päin. Oi ei. Ei! Ei vitsi! Mä vahingossa painoin tuplaa hypyyn, kun mun piti painaa 1 kerran vaan. Ai, toi tuntui nyt pahalta, toi tuntui todella pahalta. No onnittelut voittajalle, ei siinä auta, parempi voitti. No niin, ja täällä taas finaalikierrosta. Tuleeko sitä 6. voittoa? Tuleeko sitä? Ja nyt ollaan tässä sitten hyppimässä niin kauan, että tippuu viimeisetkin pelaajat täältä. Kyllä, kaikki vaan hyppii täällä. Mä en tiedä, mitä pitäisi oikein tehdä, että sais niinku tiputettua. Mennäänkö vähän tonne päin? What? Ei, selvis. Selvis vielä. Miten on mahdollista? Ihan millistä oli kiinni, että ei hävinny. Oi vitsi. Tää on jännittävä peli, koska tässä voi käydä todella huonosti vielä. Toivotaan, että saadaan sitä voittoa nyt ihan oikeasti hommattua. Ja sieltä saatiin. On tää hyvä, tää on hyvä. Hypitän innosta, saatiin voittoa sieltä hoidettua meille. Nyt kun saatiin voitto, niin me ollaan ansaittu kyllä 1 pyöritys Astro Wheelista. Mitä skinejä täällä sattuu olemaan? Tai Megalodon sopisi tosi hyvin tuohon äskeiseen mappiin, joten toivotaan sitä. Lähdetään pyörittämään 1 kierros. Tietty joku parempikin voi tulla kyllä, mutta toi olisi ihana myyttinen. Ja sieltä menee yli. Tietenkin se menee yli. Mut uusi skini, ihan siisti. Viikinkityyppi. Mä tykkään niitä viikinkityypeistä. Lähdetään shipwreckiin nytten takaisin ja yritetään hoitaa niitä voittoja vähän lisää. Nyt uudella skinillä. Mihin mä jään jumiin? Oi, kun lagaa nyt. Ei, elä tipu.
et tipu. Ihan oikeasti, nyt mua pelottaa kyllä. Okei, tää oli erikoinen kierros. Huhhuh, tossa oli niinku onni mukana, tiputko vai etkä tipu. Tossa oli sitä jotain. Nyt kävi onneksi onni, päästiin jatkoon tuolla hypitään, mutta pääseekö serveri eteenpäin enää? No niin, disconnecti tuli. Check your internet connection. No ei ollut kyllä mun internetistä nyt kyse tää homma yhtään. Oli kyllä ihan serveripiikki. Meni. Taidettiin hävitä jopa timantit. Mä taidan katsoa tosta uusintana sitten. Hävittiinkö? Lähetään shipwreckiin nytten takaisin ja lähetään nyt uudestaan kokeilemaan. No nyt on servereillä kaikki taas hyvin ja päästiin finaaliin asti ilman että heitettiin ulos tai mitään muutakaan outoja lagailuja. Joten nyt on sitten aina tärkeä on se ykköspaikka, että voitetaan ihan oikeasti vielä. Nyt vähän lagaa kyllä jotenkin, noin se lähti onneksi pois. Vähän jäi sellainen pieni pelko kyllä kuitenkin tosta lagaamisesta. 3/7. Ihan ok. Sinne tippu. Yhden sain tiputettua. Vielä on 2, mutta missä se 1 on? Tuolla 1 vs 1. Nyt tulee taas tiukkaa tästäkin pelistä. Toi tykkää hyppiä aika paljon, joten nyt pidetään korvat kylmänä ja pää kuumana tai jotain vastaavaa. Ja annetaan sen hyppiä itsensä häviöön sinne. 1 virhehyppy, se on siinä. Tuo on todella pienestä kiinni kyllä. Ei, se löi mua. Vitsi, mä vihaan tota lyöntiä kyllä. Toi on niin ärsyttävä. Näyttää vielä peppuakin. Nyt on taas finaaliaika ja tähän väliin täytyy sanoa, että käy tilaamassa kanava, jos tykkäät Stumble Guys sisällöstä. Sitä on meinaan tulossa kyllä lisää. Ja myös samalla siitä saattaa pientä onnea tulla ehkä mulle tähän kisaan myös ja tulevaisuudessa. Nyt toivotaan, että saadaan sitä onnea ja päästään finaalina silmään. Silloin ainakin lyönti, sen mä tiedän. Sulla just et lyö mua. 3 voittoa yhdestä tällaisesta kartasta. Se olisi todella upeata. Toi yritti jotain. Mä tiedän, sillä oli pahat mielessä kyllä. Rapumiehellä vai mikä toi nyt oli. Toi on se uusi kini vissiin. Eikö se ole muuten astropyörästä? Onks toi se? Eikö se oli joku leijona? Toi ei tainu olla se. Mä en ole ihan varma. Laittakaa kommentteihin. Oliks toi se uusi skini, minkä voi saada siitä pyörästä. Nyt on sininen joku ninja tässä. Ui vitsi, toi meni jo läheltä. Toinen samanlainen. Okei, ehkä pysytään täällä nytte. Ei! Oi, mikä pelastus. Okei, ei pysytä tuolla itse asiassa. Se taitaa olla vähän huonompi paikka. Yritetään vähän sabotoida tota tyyppiä mahdollisesti. Ei vitsi, ei onnistu millään nytten kyllä nämä hommat. Me ei saada nyt niinku sabotoitua sitä täysin. Ja sieltä se ihana voitto. Tuli 3 voittoa. Vitsi, mä oon niinku, kiitos jos tilasit kanavan. Siitä oli ihan sairaasti apua. Mä tiedän, että se auttoi tähän hommaan. Siellä näkyy 7 voittoa. Se ei ole ehkä teille paljon, mutta mulle se on todella suuri määrä. Käydään vielä yhden kerran pyöräyttämässä voiton kunniaksi Astro Wheel. Ja nyt sieltäkin vielä jotain. Ihan oikeasti. Voiko tulla? Ei, älä me siihen. Okei. Silver Fox. Hauskan näköinen kettutyyppi. Sitä ei ollut, joten ihan ok palkinto. Ja näköjään tokensejakin on, niin käydään epikki vielä pyöräyttämässä. Nyt ihan oikeasti, anna tulla jotain. Toi olisi niin siisti, toi spessu, mutta ei sitä tullut. Vaan huppari. Huppari bambukaro. Tää on tosi hieno, mä laitan tän itse asiassa heti käyttöön. Kiitos todella paljon, jos katsoit jakson. Käy myös tykkäämässä videosta, jos tykkäät Stumble Guysista. Mun nimi on Sitra ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi.